EVP Veera, mikäs on fiilikset tähän asti leiristä? Mulla on ollut tosi kivaa. Täällä on mukavat aikuiset ja mukavia ihmisiä. Oon viihtynyt täällä ja varmasti tuun viihtymäänkin. Okei. Meinaatko aloittaa partion ja liittyykö aloituksesi tai ei aloituksesi leiriin mitenkään? Aion aloittaa partio ja sitä varten mä täällä oon, että aion aloittaa tämän partion kautta sitten. Tai leirin kautta tämän partion. Okei. Miksi tulit leiriin? No ensimmäinen syy oli se, että haluan aloittaa partion. Toinen syy, että täällä on ainakin yksi henkilö, kenet tunnen entuudestaan. Ja sitten täällä on mahdollisuus tutustua vielä uusiin ihmisiin ja tuntee sitten jatkossakin. Okei. Jos sä pystyisit kuvailemaan tätä leiriä yhdellä lauseella, mikä se olisi? Hiiteen noin pojat. Okei. Leiri, hiiteen nuo pojat. Okei. Onks jotain, mitä sä haluat kommentoida? Ei oikeastaan. No hyvä. Mitä taas